Esittelyssä Antal Magnifique paljasjalkatennarit. Kengät on valmistettu pehmeästä, sertifioidusta premium-nahasta, joka takaa kestävyyden ja elegantin ulkonäön. Jokainen kenkäpari valmistetaan käsityönä kokeneiden suutarien toimesta, joka takaa täydellisen työnjäljen. Pohja on 4 milliä paksu ja siinä on sisäänrakennettu 2 millin vaahtomuovipehmuste, joka vähän tuo iskuvaimennusta ja mukavuutta. Eurooppalaisilta valmistajalta saatu lehmän nahka on ihanan pehmeää ja se takaa korkealuokkaisuuden kestävyyden sekä veden hylkivyyden. Nauhat ja langat on valmistettu 100% kierrätysmateriaaleista. Antalin kengät sopii leveään ja leveähköön jalkaan sekä myös hieman korkeahkoon jalkapöytään. Näissä on tilaa kaikin puolin. Väreinä koko valkoinen, koko musta, valkoinen fuksia värisellä raidalla ja valkoinen sinisellä raidalla sekä valkoinen mustalla raidalla. Nämä tennarit on loistovalinta silloin, kun haluat tyylikkyyttä ja mukavuutta joka päivään. Oma jalkani on 24 senttiä pitkä ja 10 senttiä leveä, koko 40 on paras. Mikä väri olisi sun valinta?